Skootterilla ajaminen tietty, niin se kuluttaa polttoainetta ja tarvitsisi väliin tankatakin. Nyt tuli semmoinen tilanne, että tarvitsisi saada vähän lisää menovettä skootteriin ja matkustamisen hienoin matkustamisen suoloja niin sanotusti. Päästä vaikka paikalliseen huoltsikalla tankkaamaan ja tässä se onkin. Gasoline lukee tien varressa vaan ja polttoainehan myydään pulloissa. Se ei ole pistooli, mistä tankata pullosta. Niinkin hieno palvelu että skootteri tankataan puolesta, ei tarvitse itse tankkailla. Tällä kertaa on pari litraa menovettä lisää. Joo, jäi mainitsematta tuossa hauska yhteensattuma ihan reissu alkutaipaleelle. Kentällä menossa niin sain kuulla, että yksi frendi on kumppaninsa kanssa lähdössä reissuun Phukettiin samalla lennolla vielä mitä itse. Ja no, nyt ollaan tässä hetkessä, tänään on keskiviikko. Ja reissu alkupuolisko kuuli myöskin, että eräs toinen kaveri on tullut Thaimaan Khao Lakiin lomailemaan. Khao Lak on hiukan erilainen mesta mitä tämä Phuket. Ja etenkin nämä rannat täällä missä nyt ollaan hirveästi turisteja. Khao Lak ehkä hiukan iisimpi, toki sinnekin tehdään paljon pakettimatkoja, mutta pitäisi olla hiukan enemmän semmoinen luonnonläheinen niin sanotusti. Sinne on suurin piirtein täältä Karo Beachilta tommonen 90 kilsaa matkaa. Ja tänään lähdetään nytten reissuun skootterilla kohti Khao Lakia. Joo, matkalla Khao Lakiin ja puolesvälis matkaa ja kumi meni puhki. Onneksi oli pysähdyttiin tuohon johonkin taloedustalle ja siinä oli vanhempi mies ja tyttö ja ei puhunut englantia ollenkaan, mutta ymmärsi kyllä heti, mistä on kyse, kun näki, että takapyörässä niin kumi on tyhjä ja osittain pois paikalta. Ja hemmetin avulia, saman tien tyttö huikkasi toiseen kyytiin ja mä ajoin tyhjällä takarenkaalla noin 150 metriä paikalliseen prätkäkorjaamoon. Äijä otti saman tien tuumasta toimeen ja rupes vaihtelemaan uutta sisäkumia ja en tiedä meneekö päällikumi kanssa, että oli metallitangon pätkä mennyt renkaan niin sanotut jalkaosasta läpi ja puhkassus sisäkumia. Katsotaan, kohta päästä varmaan jatkaa matkaa. En tiedä kyllä yhtään mitä tämä maksaa, mutta sille se mitään väliä kunhan päästään eteenpäin. Noniin, ei mennyt kuin 5 minuuttia ja homma jatkuu. Peli on iskus jälleen.
Tervetuloa Kaulaki! Matkasta selvitty ja mutkien kautta, vastokäymisten kautta, mutta hienosti pääsi ja reissu oli aivan mahtava. Pääsi pois sieltä turistirysästä, missä jengi viettää lomiaan, niin näki vähän niin kuin oikeasti miten paikalliset elää ja minkälaista täällä on. Et ei pelkästään sitä turistikohdetta. Hinnat tietenkin täällä on, itse tuli huijatuksi tuolla Caronilla markkinoilla. Ostin GoPro-kamerakopion ihan vaan pelkästään sitä varten, että pääsis kuvailemaan vähän snorklaamista ja kuvalaatu on järjettömän huono, mutta tästä seuraavaksi lähdetään koittaa sitten miltä se näyttää, millaista kuvaa saa veden alta. Ja hinnat on kaikki puolet, tai alle puolet. Polttoainekin, mitä gasoliini ostettiin sit pieneltä kojulta, niin sehän maksoi, oli 40-50 patia, mutta sitten ihan huoltoasemalla sit tässä näin niinku normihintaisena niin 23 ja 28 patia maksaa litra 91 oktaaninen polttoaine. Perillä päästyy, niin käytiin moikkaa ystäväni Ville, joka sattumaan myöskin Thaimaassa samaan aikaan ja 3 tuntia tosiaan kesti tulla noin 100 kilsaa tänne skootterin kanssa. Majoituspaikka lähetti metsästä, kun päästiin tänne perille ja Bookingin appista löytys läheltä edullinen Joe Guesthouse 30, tässä oli 6 €, 39 € yö. Halvemmallakin totta kai saa paljonkin majoituspaikkaa, mutta kyllä tää hintas väärti. Kriteerinä oli vaan, että lähdet friendiin ja mieluiten aamiaisen kanssa. Sitten tästä saa hiukan tiukka aikataulun. Todella hieno. Viimeisen päällä huone, viimeisen päällä sängyt, komeat laatukset. Tää on aika tuore rakennus. Ja merinäköala ei huono. Tästä käydään rantaa tommonen minuutti. Siihen sisältyy sandaalien sovittaminen. Täytyy käydä vähän pulahtamassa, sen verran lämmin on, että täytyy käydä pulahtaa uimassa, sit vähän safkaa ja sit lähdetään ottamaan thaimalaiset oluet Villen kanssa ja viettää rentoa kiva ilta. Ja muistakaa, kun lähdette reissaamaan tai pakettimatkaa, niin poistukaa edes pariksi päiväksi sieltä turistirysästä. Menkää katsomaan, mitä se oikeasti on. Se on vartaan. Ollaan kansallispuistoalueella. Kuunnelkaa. Täällä ei oo ketään. Se on aika kiittää. Kiitos palautteesta ja viesteistä, mitä on saanut. Tuo viimeinen ilta, huomenna aamulla 5 aikaa taksi lähtee pihasta ja 5:07 lento Phuketista Bangkokiin ja Bangkokista sitten Helsinkiin. Ja Helsingissä pitäisi laskeutua sit siinä 5 tienoilla päivällä. Ja reissu on ollut mahtava. Mä oon iloinen, että mä lähdin tänne. Enkä muualle, mitkä vaihtoehdot oli, mihin voisi lähteä äkkilähtönä ja tämmönen mahdollisuus tuli. Aivan mahtavaa, paljon asioita olisi kerrottavana vielä ja paljon asioita olisi halunnut nähdä ja kokea.
kokea, mutta aika ei nyt riittänyt. Moni sanoo, että viikko on lyhyt aika, tai viikoksi kannata lähteä Thaimaaseen, mutta en mä kyllä lähtisi väittää. Totta kai se lentomatka on hiukan pitkä, mutta kyllä mä lähtisin viikoksi toistekin tänne. Mielellään toki olisi pidempäänkin. Näin tällä kertaa. Tosi paljon kiitoksia ja toivottavasti olette nauttinut videoista ja reissublogista niin sanotusti. Pikkunen rapu. Siisti kiva rapu. Mikä vitu siisti kiva rapu. Joo, tuossa oli lähdettiin hakemaan majoituspaikkaa, vietetään yksi yö Kohlakissa ja Kahlakissa